ennenhän aina piti käydä korkoa katsomassa, linjaa katsomassa ja laittaa niitä vähän niin kuin keppejä pystyy itselle, että näki missä menee kantit ja tuolla tavalla. Nyt ei tarvitse kuin ruudusta katsoa, sehän jouduttaa paljon. Älykkäät työmaaprojektit ovat Suomessa jo arkipäivää. Erityisesti infrarakentamisessa tietokoneavusteisesta automaatiosta on hyötyä, koska langattomat tiedonsiirtotekniikat mahdollistavat niin ihmisten kuin koneidenkin välisen vuorovaikutuksen. Automaatiosta paljonkin hyötyä. Päällimmäisenä kuitenkin on tuottavuuden kasvu, eli työteho kasvaa, materiaaleja säästyy ja laatu paranee. Ja myöskin tulee aikasäästöä siitä, että suunnitelmatieto voidaan viedä ihan tuonne työkoneelle, ja siinä on myöskin paikannuslaite, ja maastoon merkintää ei enää tarvita. Reaaliaikaisen rakennustiedon lisäksi automaatio helpottaa myös työmaakoneiden ohjaamista. Meillä on GPS-ohjausjärjestelmät kaivinkoneissa, puskukoneissa ja sitten tiehöylissä myöskin käytetään 3D-ohjausjärjestelmiä. Itse asiassa tuo työkone on aika tarkka mittalaite. Me saadaan paikannus satelliiteista. Sitten työkoneeseen tuodaan suunnitelmatieto kolmiulotteisessa muodossa. Kuljettaja näkee sen suunnitelman tietokoneen näyttöruudusta, mikä on siellä koneessa, ja ohjaa sen pohjalta. Automaation avulla infrarakentamista voidaan nopeuttaa huomattavasti. Nopeutuminen johtuu ensinnäkin siitä, että kuljettaja ei tarvitse jatkuvasti poistua koneesta, vaan voi koko ajan tehdä tehokkaasti sitä työtä. Toinen asia, mikä nopeuttaa, on se, että ei tarvitse tehdä maastoon merkintää. Eli suunnitelmatieto on tuolla työkoneessa ja voidaan jatkaa työtä ja se voidaan jopa langattomasti siirtää. Parhaimmillaan jopa 10% nopeutuu työteho yksittäisessä työvaiheessa. Jotain vaikeampaakin, kun tulee moneen suuntaan kaatoja, niin tulee niin sit kohdalle kerralla, ettei tarvitse montaa kertaa tehdä. Mukavuutta reilusti lisää. On helpottunut työpali. Kun vähän aikaa käytät, niin pois ei niitä kyllä antaisi. Sehän siinä vaan, että liikunta jää kokonaan päivällä pois. Suurissa infrarakentamisen hankkeissa tehokkuuden paranemisella on myös ekologinen puoli. Rakentamisessa tämä ympäristörasitus tulee aika pitkälti hiilidioksidipäästöinä. Ja mitä vähemmän tehdään turhaa, niin sitä parempi se on ympäristölle. Tulee vähemmän päästöjä.